No niin, tervehdys kaikille kansalaisille ja minä olen JM ja tervetuloa Bioshock Infinite läpipeluun pariin, mindina. Ja viime jaksona nyt saavuttiin tänne Kolumbiaan ja pällisteltiin vähän nähtävyyksiä. Tässä jaksona nyt sitten lähdetään etsiä reittiä tonne Monument Islandille. Hello. Jep. Ja nyt mä tosiaan oon vaihtanut ohjauskeeman tohon näppikseen. Well, friends, I am here today to tell. Those are no flights of fancy. Those are no tall tales told behind the pool hall. No sir, no ma'am. Those are vigors I'm talking about. Brought to you courtesy of Mr. Jeremiah Fink himself. Who amongst you has tasted the divine gift of the vigor? One swing. Joo, eli nää taitaa olla nää on niinku jotain taikavoimia nää vigorit tässä pelissä. Young sir, young miss, roll up and try the amazing power of Bucking Bronco. Whether you need it lifted, lofted, tossed or tumbled, Bucking Bronco is just the ticket. Jep, tää vissi on, että me... Joo. Eli meidän täytyy iskeä 3 kertaa paholaista. Ja right mousella ammutaan. Noin. Voidaan keskittyä kyllä pelaamaan, mutta tehdään tää nyt loppuun asti. Jep, jep. No 3 on tuolla. Noniin. Mä yritän nyt jonkun verran puhua myös vähän hiljaa, koska mulla tyttöystävä palaa Esoa tuolla toisessa huoneessa, enkä halua häiritä häntä liikaa. Minä olen sellainen ihminen. No, häiritellään vähän ammuntaa. No niin, elikkä tässä tää on tää ampumistutu. Mä en olekaan palannut tätä. Okei, meidän pitää löytää ajassa ampua vihalle. Vähän huonosti sensit kyllä. No, 20. Oh yes. Hyvin saatiin massit tosta. Täällä veni vidi viko. Voidaan ostaa täältä upgradeja. Ei oo rahaa tarpeeksi. Voisi jäädä pelaamaan ja kerätä, mutta ei kiitos. Oh. Se on sen näköinen, että älkää kiusatko. Se on sen näköinen, sitä oikeesti nolohtaa olla tuolla. Ai, ei kun, nyt se pilkuttaa. Se ei tykkää salamavaloista. Have you ever seen anything like it? He looks so sad. Oo. Well, that's wrong. What's there to be sad about? No, on siinä aika paljon surullista. Suolalla tosiaan käytetään... Tai siis suola on voimaa, eli soltti, se on voimaa, jolla vigoria käytetään, eli näitä taikavoimia. Elikkä nyt me saadaan 1 vigori kanssa. Oo, oh, se on nyt meille sydämme. Joo. Demonista puhutaan, akka poi, akka hyvä. Joo. Jep, elikkä tää on tosiaan tämmönen upgrade, että saadaan muuttaa viholliset tai niinku koneet tovereiksi. Joo, meillä on Souls Full. En käytä tuota, mä en tiedä mikä se on. Mutta näin.
Nää me käännetään se masina meidän puolelle, me saadaan niinku tolleen avattua jotain. Heads. Or tails. Come on, let me through. Heads. Or tails. Heads. Told you. Hmm. I never find that as satisfying as I'd imagined. Chin up, there's always next time. I suppose there is. Pikkasen tullut kruuna. Anteeks. Anteeks. Oi oi. Okei. Ostetaan suolaa ja hyvä pitää tuo suola tili aina vähän täynnä. Look at that one. He looks lost. He looks just fine to me. Mary, you are a living walking scandal. Pelottava katse teillä, ämmät. Meikäläinen tätä jatkaa matkaa. Nolla kautta viis en panis. Okei, ehkä 1/5. Panisin varauksella. Jaha. Jaha, mitäs täällä? Hei, täällä on jotain kivaa. Mässy. Ja videologi. Madame Lutece, I have read all your books on the sciences. Mama says it's not a fit occupation for a lady, but I think she's jealous of our cleverness. Is it true that only you are allowed to visit the girl in the tower? Väärä profeetta tunnetaan hänen merkistään, eli meillä on kädessä tommonen, Bookerilla on handussa tommonen merkilöinen, joka tekee hänestä siis paholaisen tai väärän profeetan tai paimenen. Joo, halusin tietää mistä ton saa, koska mä saatan välillä tarvii oikeesti ne niinku täältä peliltä tietot mitä tehdään. And now, the 1912 raffle has officially begun! Okei. No mitä? Sinä. No, moi. Sorry, no sale. Silly, there's never a charge for the raffle. You've been sleeping under a rock? 77. Oh shit. 77. Whatever you do, do not pick number 77. That's a lucky number. I'll be rooting for you. Numero 77, ei. Kiitos. Is that not the prettiest? Meille varoitettiin, että 77. Ja tuo nainen ei oo kaunein. Ja mihin me ollaan pustattu? Vittu, en halua. No! Musta näin! Ja onks toi nyt sitten arjalainen vai blondi vai mikä? Jaa. Tiedättekö mitä lapset? Kulkaas! Emme ole rasisteja, joten haista sinä ja paska! Mitä? Now, where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass, false shepherd? And we ain't letting no false shepherd into our flock. Show 'em what we got planned, boys. Fuck you, man. Holy shit! What the fuck? No. Okay. Beautiful. Stop him! The false shepherd has the lead on lamb astray. Oi, anteeksi, en tarkoittanut sitä. En tarkoittanut! Minä puolustan itseäni! Anteeksi nyt vaan, mutta minä vaan satun puolustamaan itseäni. Mitä? Missä? Moi. Minä en voi sille mitään, että joudun puolustamaan itseäni teitä vastaan. Herran jumala. Miksi minä teen tätä? Missä? Ah, moi.
Fuck you! Ai me saatiin nytte aseekin. Ai moi! Stunnaan se ainakin hetkeksi. Kohde on vielä toistaiseksi immuuniposessiolle. Joo, mä spoilaan tässä. Mä saan sen, tässä voi hankkia semmosen ability, että voit possessoida myös ihmisiä. Mistä tää audiologi pyörimään? Possession aid, 50. Elikkä toi on se upgrade, millä me voidaan tota... Eiku jes, me saadaan sen saman tien. Oh yeah, ostan. Elikkä nyt me saatiin tää... Tämä possession aid. Joo, eli nyt voidaan possessoida sekä vihollisia että niin kuin kaikenlaisia vihollisia, ja me voidaan myös jättää tommosia ansoja, millä me voidaan niinku sitten tota niinku ansottaa maa niin, että me voidaan sitten tota. I'm a man in Georgia who leases as many Negro convicts as you can board. Why, you can say they're super souls in penance for rise in the... Well, don't damage your allies, well, fuck you! Whatever eases your conscience, I suppose. Joo, tässä tulee tämmönen... Nyt harjoitellaan vähän. Oi! Mä ammun sitä jalkaa ja se kuoli, what the fuck, man? Joo, mun pitää varmaan vielä seuraavaa jaksoa varten vähän tätä mun pelihiirtä muokata niin, että mä pystyn tekemään tota... Pystyn tota... Että pystyy niinku vähän paremmin tekemään näitä jotain toimintoja. Mä en rupea nyt tässä kesken kaiken tekemään, että mä katson sitten myöhemmin. Tärkeä pysyy nyt vaan heloissa ja liikkeessä. Täytyy vaan muistaa, että missä täällä kaikkella on niinku kaikkea tarpeellista. Näin. Eikö se... Hetkinen. Okei, toi oli virhe. Kun on tottunut siihen, että tota... Muun muassa Skyrimin pelaamisesta, että tota tähtää tosta... Tähtää tuosta, mikä tää nyt on niinku oikeesta hiiren näppäimestä, niinku esimerkiksi Jouskarilla ammuttaessa Skyrimissä. Ajo. Shit. Sääli, siitä olisi ollut hyvä toveri, mutta henki on nyt vähän tärkeämpi kuin mikään muu. Hetkinen, onks täällä huokaa täällä? Missä? Onks tuolla? Sori mies. No ei tarvi hirveesti tähätä. Päästäänkö me vielä? Okei, ladataan ase sillä väliin. Tää vähän tosta noin ja... Me saada syödä näitä, koska näistä saisi hyvää helaa varmaan. No, mennään eteenpäin. Aa, suolaa. Tota me tarvitaan kanssa. Ja helaa. Ja tää tulee sitten uusi vihollinen. Fireman! Ja... Nyt kun me saadaan se... Hyi saatana, se heittelee tulipommeja. Kuole saatana. No niin. Vihollista tiputtaa aseita kun kuolee, niin... Ota tuon tästä paula se suk. YOLO. Nautin tästä. Press to throw a fiery grenade. Hold release to create an explosive trap. Joo, eli nyt me saatiin suora hyökkäyskomento. That wasn't no sample. Joo, eli me voidaan nyt sit vaihtaa meidän voimia niin kuin halutessamme possession tai tulen välillä ja silleen nätisti nam.
niin tota, jos mä vaikka heitän tohon noin, niin tulee ilotulituksesta. Oho, joo mä tajan vaihtaa tohon noin. Saadaan siitä meille toveri! Sori. Kyykkyyn! Whoops! Tuo kun pikkuna tuli paljon, it's not my fault. Minähän en tapa ketään vapaaehtoista, minä vain suoritan itsepuolustusta. Meillä rupee ole kohta semmonen hetki, että voitais kumalkata. Olla jotain semmonen sopiva kohta, niin lopettaa jaksoja, jatkaa eteenpäin sitten edes kerralla, mutta tota, hei hetkinen. Mä yritän tosiaan mahdollisimman lyhyinä pitää nää jaksot, että teillä riittää keskittymiskyky, että se on joku... Joku... parikymmentä minuuttia, maksimissaan puolituntisia jaksoja, koska tota... Te on ihmiset, jotkut olette sellaiset, teillä ei riitä aika kautta keskittymiskyky enempää kuin 20 minuuttiin tai 4. Jollekin on niin lyhyt, että 4 minuuttia. Jaha. Tässä vähän historiaa. Kolumbia esittää Amerikan visiota maailmalle. Loppu. Ilma-aluksia. Loppu. Sitten. Onks tää sama? Profeetta seis nousee vastustajiaan vastaan kanssa tai ilman. Kiinalaiset ottaa amerikkalaisia. Ja America! Yeah. Mitä Kolumbia saa? Washington mällivarastolle pysy poissa. Joo. Sit saa tosiaan noita achievementteja aika hyvin, niin mä olin sellainen achievement huora, että mä tutkin näitä. Visi from the so-called union, eli erkaannumme niin sanotusta yhteisöstä. Okei, profeetta on... Kolumbia irtoaa yhdistymisestä, jostakin yhteisöstä ja nousee pilviin. Jotenkin sanoa, mä en vaan muista niin hyvin. Vedetään mahdollisimman paljon nyt tältä vahaa. Why are you following us? Aperitif. Vino. Ja kysy, mitä mä haluun. Ahaa, sieli. Saatiin puolustusvoimaa. The man pays for exactly 100 pages in advance. Now, I'm half a Jew when I smell silver, so I say, Father, your flock would pay for 1,000. You know, why settle for less? Oh, come. Wee! Nyt on tosiaan tää meidän tämmönen loikkintamekaniikka, että meillä on tää koukku, millä me aiemmin hakattiin porukkaa, niin nyt päästään tekee tällaisia. Ja Skyline Strike! Ja sinne länsi. Joo, eli tässä on hyvä tota... Ahaa, me saatiin uusi ase. Aulikko! Tää näyttää kyllä enemmän singolta, mutta ei sillä mitään. Ei siinä mitään. Lada taas. Korkka taas. Hei, mitäs? Sulla on siellä masseja. Ja me voidaan vaihtaa näppärästi hiiren rullalla. Missä? Piu! Mistä lähtien haulikko pystyy ampuu sarjatulta? Missä? Oh shit! Okei, eli se on... tuolla. Otapas. Oho, väärä. Okei, pitää vähän alkaa ladata. Takasi.
niin. Otetaan vähän aikaa. Meidän pitää saada ton possessoituu ton masinan tuolta. Missä se on? Tuolla. Mennäpäs siitä. Kiitos. No I don't surrender. At least to a bitch who talks like that. Eikö tää oli, ei tää ollut, tää ei ollutkaan halka, tää oli machine gun. Mä taas on niin hyvä tässä Englannissa, että mua ittenikin hävettää. Okei, siellä on jossakin robotti. Voisin possessoida se. Otahan siitä! Hello, motherfuckers! Mä taidan paeta. Hetkinen, nyt se taas jatkaa mun aamumista. Mennäpäs tän pajalle sitten. No, ei sitten. No, menen nyt. Hui! Häpi jatkaa vaan eteenpäin. Ei tässä mitään kiirettä on. Tai mitään sen kummempaa häpää, jos jatketaan vaan eteenpäin. Suolaa olisi kyllä kivaa saada, mutta... Hei, kun hitto tuo viini pudottaa meidän suolaa. Joo, mennään sisälle. Hei! Oisko... Oho, hello! Okei, eiks täällä oo mitään suolan arvosta? Ei. No niin, me ollaan täällä... Mikä... Vau, vihdoinkin joku oikeesti kuuntelee meitä täällä. Heippa. Kiitos avusta ja heippa. Mitäs tuolla on? Ai, no niin. Yellow! Yellow! Yeah! Hello! Hello! No. Mistä näitä vihollisia oikein tulee? Saadalahdelta tietenkin! Kuolkaa saatana jo. Moi! Okei, vaihe taas. Moi! Moi! Mä en sun pilkää! Oh shit! Mä en kuolla kohta. Apua! Se räjäytti itsensä, okka. Oh, yes. Ai niin. Mun pitäis niinku päästä tosta robotista eroon. Ei vittu, missä se on? Holy shit. If your quarry dwells in the jungle and beds down with the local color, why split hairs? Not a chuckle out of him. No niin, pääsinhän mä siitä ero. Jos kohta tulis vaikka semmonen paikka, mihin mä voisin pysäyttää tämän session. Tässä näyttäis olevan jotain. Comstock taistelee. Mikä tää on? Serpent of Nations, elikkä niinku... kansalaisuuksien käähmettä vastaan. Joo. Tupes vaikuttaa olemaan semmonen paikka, että voitais vieläkin. Joo, mä nyt yritän pelata semmosen kohta, että pääsee oikeesti tallentamaan. Koska hauska tarina on siinä, että kun minä aloitin nyt tämän kakkosjakson nauhoituksen, en aloittanut suoraan ykkösjakson lopusta, vaan niinku aloitin omana osana. Niin kävi sitten niin hienosti, että niin mitä siinä nyt sitten kävi? Siinä kävi lopulta niin, että mä joudun pelaamaan siihen asti niin kuin jonkun verran takapäin, kun mitä ykkösjakso päättyi. Jeppanoksia, tää ei oo hyvä.
Voi midun vittu. Siellä vaan kidutetaan poloista. Homot! Ottakaa siitä pojat! Niinkä meinasit? Haista sinä, muksu bosk. Haista sinä, muksu bosk. Kiitos panoksista ja kaikesta kivasta. Okei, tosta vähän suoloja. Ja sitten tota... Joo, lähdetään takaisin päin. Okei, tänne. Se tulisi kohta vaikka semmonen autosove kohta. Se on kiva. Fuck you! Bitch. Let's go. No niin, me ollaan tapettu jo ainakin 8 jumalaa pelkäävää kolumbialaista. Tai kolumbianasukkia. Advi Audius Patria Nostra Defendere. Oliko se nyt jumala herra meitä suurelkoon? Hei, voidaanko me... Hetki, no niin. No niin, katsotaas mitä me löydetään täältä. Paska kone, paska äijä. Ammu sitä, älä nyt tyty. Fuck. Oh shit. That looks nasty. Oh shit. Tää on ihan kuin bossitappelu tämä kaveri. Elikkä tää on tämmönen korpiukko. Missä se on? Mä tiedän, että se tulee täältä jostain. Siinähän se. Ja se kuoli no... Ei hitto, miss mä en ekalla kerralla muistanut, että toi, tiennyt, että toi on nopein tapa. Mutta otetaan tästä vähän... Lisää juotavaa! Saatiin uusi kyky. Tämän nimi on nyt sitten tuo Murder of Crows. Ja tosiaan näitä, näissä on se, että me voidaan tuota possessiota käyttää niin monesti kuin me halutaan, mutta sitten kun me tuota... Tai siis tää on niinku... Joo. Eli tässä on siis vissiin ideana se, että tuota noita offensiivisia vikoreita voi käyttää vaan niinku... Niinku... Yhtä kerrallaan, että niitä ei saa olla useita. Että sitten niinku näitä noita possessioita ja noita, niin voi olla sit niinku enemmän. Tai niinku voi käyttää. Täällä kun niinku jotenkin silleen, että kun sä käytät, otat uuden, niin se poistaa ton edellisen ja bla bla bla. Mulla pääsi tässä röyhyn. Jos me nyt päästäis vaikka autosavettaan. Joo, mä tähän tehdään niin, että mä pistän tämän jakson poikki nytte. Joo. Mä teen niin, että mä päätän tän jakson tähän ja jatkan tätä kuvaamista nyt samaan tien, joten ensi jakso me nyt sitten tota jatketaan eteenpäin tonne. Yritetään päästä edelleen tonne ja nyt me yritetään päästä Gondolastadionille, joten se on morjens.